tähän kuvaukseen. Anteeksi, saisikos kysyä yhden asian? Niin? Niin kuka tämän filmin oikein ohjaa? Minä. Näyttelijät paikoilleen! Anteeksi, mutta saisiko kysyä toisen asian? Niin? Kuka tässä oikein mahtaa näytellä? Jaa, tosiaan. Se taas riippuu käsikirjoituksesta. Missä se käsikirjoitus on? Mutikainen! Kyllä tämä on. Jaha, tarvitaan pöytä, 2 miestä, myrkytettyä perunamuusia ja sitten ne miehet syö sen muusin ja kuolee. Mutikainen, te saatte olla toinen mies ja... Joo. Tepäs satuitte juuri sopivasti. Postimies saa olla toinen. Ensinnäkin elokuvissa näytteleminen ei kuulu postilaitoksen toimenkuvaan. Toiseksi tässä olisi kirjoitettu moneksi minä en ole koskaan näytellyt. Ei se mitään. Tää on niin lyhyt kohtaus, ettei siinä paljon kerkiä näytellä. Sen kun tungette vaan myrkytettyä muusia naamaa ja putoatte kuolleena lattiaan. No niin, näyttelijät pöydän ääreen ja kamerat valmiiksi. Mitäs tässä nyt sitten tehdään? Niin. No ensinnäkin, Mutikainen lyö muusit lautaselle, syötte ja putoatte kuolleena lattiaa ja lyötte päänne. Mieluummin niin, että tulee verta. Onko selvä? Joo, selvä. No niin, käyntiin. Joo, liina on muuten väärin. Nonni. Nonni! No voi ihan rähmä! Pitikö teidän sitä liinaa mennä sorkkimaan? Vaihdetaan toisinpäin, istukaa vastakkain, kamerat paikoille. Kamerat käyntiin. Käy. No voi hemmetti! Otatte nyt muusia kauhaa ja pistätte sen lautaselle aivan rauhallisesti. Onko selvä? Joo. Selvä. Kamerat käyntiin. Käy. No niin. Jaha, johtaja Härvel varmasti. Erittäin helppo löytää tämän keskusneuvos sanoo, että se on semmoinen mies, joka hikoilee ja huohottaa. Minä nimittäin tulin ilmoittautumaan siihen koomikon hommaan. Minä olen erittäin etevä esiintyjä ja sitten minulla on erittäin hauskat jutut. Esimerkiksi semmoinen juttu, kun se on semmoinen perunamuhennussoukku. Pystyy kertoa, kun mennään kuolla pelkkää ajatuksia. Se on semmoinen perunamuhennussoukku. On 2 miestä, ne istuu pöydän ääressä ja sitten sitä perunamuusia sitä lentää joka paikkaan. No ihan sotkussa ne miehet. Ulos!